sul, eli moikka moi ja tervetuloa mun kanavalle. Ja kuten näette, ollaan siis erot sukupuussa haasteen parissa. Täällä on meidän lapsoset, eli Pipsa ja Veeti. Ja Veetihän oli tosiaan sitten meidän perijä tässä haasteessa. Mutta joo, mä en muista, mitä tässä nyt viimeksi on tapahtunut tai mitään, mutta muistelisin hämärästi niin, että ruvetaan kehittämään vähän niin kuin tämän Veetin niitä tarvittavia taitoja, että saisin sen sitten niin kuin läpi tuon kakkossukupolven, koska ykkössukupolvenhän mä olen mennyt läpi. Ja Veetihan tarvitsee siis, tai Veetin päätavoitteet on siis muuta pois vanhempiesi luolta, asu omillasi, kunnes yksi vanhemmistasi kuolee, muuta sitten takaisin auttamaan jäljelle jäänyttä vanhempaasi. Sitten oli maksimoit taito karisma, liity liiketalouden alalle ja pääse uran huipulle, mene naimisiin, saa edes yksi lapsi ja suorita täydellisesti yksi vauraustavoitteesta. Ja Veetille hän oli siis määräytynyt se kartanon paroni siinä silloin siinä äänestyksessä. Elikkä lähdetään sitten harjoittelemaan Veetillä karismaa. Ja tänään on näköjään tämmönen ilta kaupungilla, ilmaista juomaa ja jotain muuta. Ja täällä oli tämä meidän lehmäkasvi. Ja täällä on näköjään talvi. Voi, siellä on Katariina Lynx. Ja täällä on Veeti on näköjään likainen vähän, niin se voisi mennä käymään suihkussa. Ja Kirsti sitten meni näköjään nukkumaan. Sä voisit oikeastaan vaikka tehdä jotain ruokaa, tarjoilla vaikka päivällinen ja grillattu juusto voi leipä sillä välin sitten. Joo, mun piti jo eilen niinku kuvata, mutta sitten tuli muutama pieni mutka matkaan, muun muassa semmonen, että mun kissa alkoi pärskimään verta, niin piti sitten lähteä pikaisesti käymään eläinlääkärillä, ja ne epäili siellä tosiaan, että sillä olisi ollut heinäkurkussa, mutta sieltä ei löytynyt mitään, niin nyt mun pitää sitten seurata sitä kisuliinia, ja jos toi jatkuu, niin pitää sitten lähteä tähystykseen, että onko siellä nenässä jotain. Mutta toivotaan nyt, että ei olisi mitään sen vakavampaa, että saisi hyvin sitten kisun paranemaan. Kyllä se tänään on jo ollut vähän virkeämpiä sille, että ei nyt ole pärskinyt sitä verta enää onneksi mitenkään. Että sinänsä on ihan hyvin ja tällä Veetillä ei näköjään ole ollenkaan edes karismataitoa, että hyvin menee. Joo. Mutta Veeti on nyt hyvin iloinen. Sä voisit käydä tuolla vessassa nopeasti kanssa. Ja mikä siinä nyt on? Aa, sun siskos ilmeisesti on menossa sinne. Laitapas nämä nyt sitten vaikka laita pois. Hyvä. Niin, ja Veeti oli tosiaan tanssima siinä ja mitä muita sillä oli sitten. Apua, kun mä en osaa enää käyttää tätä. Tuolla ne piirteet. Ja se oli sisäpiiriläinen ja tanssima siinä, joo. No niin, nyt voisit Veeti käydä. Aha, ja Pipsa on nirsoruokailija. Voi että. Voi näitä lapsosia. Ja sä voisit mennä tekemään läksyjä. Hyvä. Noin. Ja tosiaan tää voi olla nyt nämä ensimmäiset videot aika semmoista tökkivää ja kaikkea muuta, mutta yritän parhaani. Sä voisit mennä nukkumaan ihan kunnolla. Joo, että ensi viikolla, kun se jo tulee se uusi lisäri, kyllä, ensi viikon torstaina. En malttaisi odottaa, mutta yritetään nyt kumminkin, että jännittää vähän. Ja meinaan tosiaan siis tehdä siitä semmoisen Let's Play-videosarjan, ja mä teen se silleen, että mä todennäköisesti luon siihen ihan uuden simin ja jotain, mutta en ole vielä päättänyt, että mihinkä maailmaan tai jotain, että mä ajattelin vähän sitä, että mä voisin luoda sen samaan maailmaan, missä on se Amalia, ja
Timo-haaveinen, että näkisi niitä sitten siinä samalla, mutta en tiedä vielä, pitää katsoa. Mutta joka tapauksessa siitä on siis tulossa Let's Play sitten, heti vaan kun mahdollista. Ja sinä olet nyt siellä. Minä kyllä olisin halunnut, että sinä nyt sen karisman... Apua! Mitä? Palkintoehdokkaaksi. Reyesh on varmempi kuin koskaan siitä, että hän äänittää mahtavia raitoja. Kuinkas ollakaan sattuu niin, että vuosittainen tähtisumu-palkintokaala pidetään juuri tänä iltana? Tämä on ensimmäinen vuosi, jona hänellä on mielestään mahdollisuus parhaan muusikkotulokkaan palkintoon. Äänitten saaminen ehdolle maksaa kuitenkin sievoisen summan, ja olisi nolo takaisku, jos Reyesh ei saisi enää edes nimeään edes lopulliselle ehdokaslistalle. Koitetaanko Reyesh onneaan toimittamalla teoksensa? Lähetetään se musiikki sinne. Mä haluan testata sitä. Eli noin. Ja katsotaan sitten, mitä täällä sanotaan. Eli todesta otettava tulokas. Reyesh on aloittanut matkansa tähtiin. Hän on ansainnut ihka ensimmäisen julkisuuspisteensä. Ja kaupungin... Reyesh kiirehtii teatteriin, jossa tähtisumu-palkintokaalan kuvauksia valmistellaan. Kun hän astelee sisään demonäyte mukanaan hänelle, lähelle kerääntyneet paparazzit eivät kiinnitä häneen mitään huomiota. Muutaman lyhyen tunnin kuluttua Reyesh yllättää koko kaalaväen viime tipassa toimittamallaan teoksella. Hänen nimensä on kaikkien julkisten huulilla ja häntä ylistetään alan edelläkävijäksi. Nyt kun asiat ovat saaneet näin yllättävän käänteen, Reyesh ehtii kotiin vain nipin napin ennen paparazzien vyörymistä hänen ovelleen. No niin. Hyvä Rei. Nyt on siis meidän aviomies on hyvin kuuluisa nyt sitten näköjään. Sä voisit aiheeps voikkaa. Pitää pestä noi pyykit tosta. Sitten. Ja sulla nyt ei tapahdu siellä mitään. No niin, nyt tuli Rei kotiin. Huhhuh, olipa työpäivä. No niin, ja sitten katsotaas täältä. No niin, sillä on toi yksi julkisuuspiste, joten mä voisin täältä nyt sitten ottaa vaikka tämän merkkihenkilö. Ja mitenkäs sulla nämä muut? Aloita soittaminen. Sun pitäis vähän niinku kaikkea harrastaa, jos sä meinaat. No sulla onkin hyvin kaikki, niin sä voit säveltää vaikka tunnarin tossa. Hyvä. Mene vaan säveltämään. Rei taas olen muuten jo vanhus, jos musta on oikein kyllä. No niin, siellä se soittelee sitten. Toivottavasti erittäin hyviä tunnoreita tekee, että saatais vähän rahaa tai jotain, en tiedä. No niin. Koska Pipsa oli sit kohta valmis. Ainakin se hupi on ihan lopussa. Voi toista. No niin. Ja meillä on näköjään tääkin rikki. Pitäis varmaan korjaa se. Okei, kuuluvahan toi pieni hetki. No niin, jatkuu. Mä nyt laitan vähän tätä nopeammin, että mä saan ton. Pipsa sai läksyt tehtyä ja sitä vähän keljuttaa. Kaikki elämä. Sit se vois kyllä syyä ennen kuin se Noniin, Rei sai ton jutun. Mutta voisiks se nyt niinku harjoitella vaikka? Hyvä. Noniin, laitetaan vähän vauhtia, että saadaan nopeesti vähän hommia etenemään. Uskaltaisinkohan mä laittaa Pipsan korjaamaan tämän? Ehkä mä uskallan laittaa. Tosin sillä on hupi ihan maassa ja se on väsynyt, että en tiedä mitä tästä nyt tulee. Toivon mukaan vain hyvää. Jännä nähdä. Ja mä voisin oikeastaan tehdä silleen, että Reikin lopettaa ton ja sit sä voisit kyllä syyä tähteitä sinäkin. Ja sit sä voit mennä nukkumaan.
Ja kunhan toi Veeti tuolta heräilee, niin pitää tota laittaa se sitten harjoittelemaan sitä karismaa. Sä olisit voinut kyllä tota jutella ehkä tämän tyttärisi kanssa. Piristäpäs päivää. No, ei se ehkä onnistukaan nytten, joten antaa olla. Jes, Pipsa sai kätevyystaidon. Mä voisin ottaa kuvan tästä. No niin, nyt siitä on kuva sitten. Jatketaas. Toivottavasti se ei saa tosiaan säkäreitä. Olisi tosi ikävää, jos se päättäisi nyt kupsahtaa. Vaikka sinänsä niin kuin Pipsallahan nyt ei tavallaan tee mitään, mutta sit sä voisit mennä tonne nukkumaan. Ja meidän lehmäkasmi on näköjään täällä. Ha, ja joku soittaa sulle. Elisa, ei me mennä. Sä voisit ruokkia tämän kyllä ennen kuin menet nukkumaan. Noin. Ja ruokipas nyt sitten se lehmäkasvi. Ja tota, mä teen silleen niin, että mä palainen nyt sitten aamulla. No niin, eli täällä nyt vähän rupee heräilemään kaikki, niin eli Veeti heräsi täältä ainakin. Ja Kirsti heräsi tossa jo aikaisemmin, niin mä sitten tota annoin Kirstin täällä hommata omiaan, kuten muun muassa tota pestä pyykkiä ja semmoista. Ja sitten tuli tää Heepo, mikä tämän nimi oli? Richard, mikä oli, muistaakseni, olikohan tää sähköasentaja tai joku, mikä kuoli meillä sähköiskuun täällä. Että tota, hyvin ikävää hänen kannaltaan. Noin, ja sulla käytä ja käypä suihkussa. Noin, sit sä voit ruokkia ja leikkiä tuon kanssa ja täällä kohta tota alkaa sitten kevät. Tänään on muuten uuden vuoden aatto vissiinkin tai jotain. Vai onko se huomenna? Huomenna taitaa olla. Eiku tänään. Joo. Enpäs edes tajunnut. Eli varmaan tässä osassa on sitten uuden vuoden bileetkin näköjään. En kyllä olisi arvannut sitä, mutta ihan hyvä juttu. Jotain erilaista. No niin. Sä voisit yrittää vähän niinku sitä intoille ateriasta tutustu. Nyt se riehuu toi kummitus tuolla. Onks nää kuivat? Likainen kuiva. Okei, laita pyykit pois. Vaikka ne nyt onkin likaset. Ei voi mitään. Aha, toi... Mikä tämä nyt on? Lumiukko. Kummitus. Näköjään tota... Siivoskin pois ton ja sä voisit siivoa ton pilaantuneen ruoan pois. Okei, eli meillä näköjään on varmaan ilmeisesti vanhat koristeet tai jotain ilmeisestikin joo. Ja katsotaas mitä muuta täällä on. Täällä oli sitten bilehenkiä, lupausten teko ja sitten sen lähtölaskenta. Mut joo, säkin voisit käydä nyt sitten suihkussa ja sulla on likaset vaatteet. Voi ei. Tosi kurjaa, niin kuin, että teillä on nyt likaiset vaatteet sen takia, kun joku ei osannut pestä pyykkiä. Joo, eli siis täällä oli se bilehenki, eli pitää tota bailaa sitten tosi rajusti ja kaikkea muuta. Kunhan toi Rei nyt herää, niin se voisi taas tota harjoitella sitten. Ja sä voisit kuunnella siinä. Vaihda kanavaa. Vaihda vaikka tota elektroniseen musiikkiin. Ja tanssi siinä samalla. Se nostaa sun hupia. Ja sä voisit tulla kans tänne tanssimaan sitten. Ja sinä myös. Koska miksipä ei. Ja tolla on toi kakku edelleen. Tota, tuuppas syöttämään se. Noin. Hyvä, syötä sille ruokaa. Noin, ja sitten tulet tänne tanssimaan. Hyvä homma. Mä en tiedä nyt auttaako tää niinku yhtään mitään. Kyllä se nyt jotain.
Sit sun pitäisi tehdä sitä. Tee lupaus. Paremmaksi oppilaaksi tuleminen vaikka. Jonka sä voit aloittaa nyt heti. Noin. Hyvä. Ja mitäs muuta sitten täällä. Mä en sulla tai ees sitä koko lupausta tehdä, koska ja innostusta. Ja sitten täällä oli muistaakseni se kilistä juttu. Noin. Tehäs toi. Siitä sitten. Aha, ja toi vuotaa meidän suihku taas ylläri. Saat korjata sen. Ja sä voisit nyt pestä pyykkiä. Aha, ripustu pyykkinarulle. Niitä ei voinutkaan pestä. No ei se mitään. Pääasia, että jotain tapahtuu. Huippumyynti. Ja sitten kehitä. Noin. Meillä on täällä näitä kaiken maailman kasviksia, huippumyynti sinnekin ja huippumyyntiä. Oi voi, kaikkea täällä tapahtuu. Voisiko se nyt korjata vaan sen, sen sieltä. Hyvä, kiitos. Ja sulla on siellä se. Sit sä voisit tehdä huippumyynnin tonnekin. Hyvä. Ja mitäs kaikkea tässä piti tehdä? Nauttimalla drinksuja, tanssimalla, soittamalla jotakin, kertomalla vitsiä ja flirttailemalla. No, sähän voisit sitten tänne ja hauskoja vitsaille takavuosista. Ja sä nyt teet siellä sitä sitten. Ja pystytkö se kuuntelemaan, et laita rakkauselämästä puhu epävarmuudesta. No, nytpäs vaikka uudelleen tanssimaan. Koska mä en keksi sulle mitään muuta tekemistä nyt tässä äkkiseltään. Ja sit sä voisit lisää. Ja sitten imitaatio. Ja sitten soita torvia, kuhan tässä nyt jossain vaiheessa. Hyvä. Kerro sisäpiirin vitsi. Ja tanssi. Kaikkea tapahtuu nyt samaan aikaan. Ja mitäs tää sun nälkä tai... Mistä mä näin? Mä en meinaa niinku osata käyttää tätä, nää tarpeet oli tuolla. No niin, ihan hyvällä mallilla. Ei siis mitään ongelmaa. Hyvä. Sitten katso juhlapyhän jotain ohjelmaa. Ja sä voisit kokkaa oikeastaan jotain. Valmista gourmet-ateriaa ja valmista vaikka kasvistempuraa. Juhla-annos koko. Ja mitäs mä keksisin sulle? Sun pitäis käydä vessassa. Noin. Mene sinne. Hyvä. Ja sun on läksyt tehty. Oikein hyvä. Ja nyt mun on pakko lopettaa toi Rein pimputtelu, koska mä en jaksa kuunnella sitä, mikä on surullista sinänsä. No niin. Me katsoo säkin vaan sitä ohjelmaa. Ja sulla oli se bestis täällä, niin sä voisit kutsua sen hengaille tontille, jos se suostus tulee täällä. Mitä? Onks tää saman niminen? Melkein. Pipsa sai hyvää käytöksinen luonteenpiirtein. Tosi kiva. Ja sua onnitellaan syntymäpäivän johdosta ja
Kysytään, haluatko tulla? Ei haluta nytten, kiitoksia vain. Noin. Ja voisitko sä pukea päälle? Koska tänne tulee vieraita. No niin. Sitten sä voisit ruokia ja leikin ja paijaa. Ja nyt täältä tulee tää meidän kaveri. Eli kehotaan sydämellisesti ja kerrotaan sisäpiirin vitsi. Ai niin, mä huomasin jo silloin yhden kerran, että multa puuttuu tosta yksi palkki, niin mun on pakko nyt laittaa se takaisin paikalleen. Häh? Aa. Säkö et annakaan mun laittaa sitä siihen? Et näköjään. No, antaa... Tai antaa tältäkin puolelta sit ton polkin pois, koska... Se häiritsi mua niin paljon. Niin olkoon nyt sitten noin. Ei se nyt huono näköinen oo. Apu. Noin. Ja jatkuu takaisin tonne. Noin. Valita lumisateesta vaikka ja soita torvia. Kutsu syömään. Ja sä et oo edelleenkaan vaihtanut sitä vaatetta sitten näköjään. Lippas käymään vessassa ja käy suihkussa. Ja sun pitäis nyt niin kun kehittää sitä karismaa, joten esittäydyppäs ystävällisesti sinne. Pit saada takavuosista. Siinä samalla sitten. Ja nyt täällä on mukavasti kaikki rupeamassa syömään, onpa kiva juttu. Koska sä istut siihen, niin no istu vaan. Sä et kyllä ottanut ylläri, että meillä riittää niinku vientiä reillä, kun se on julkis. Ja Peeti siellä juttelee noitten kanssa. Sen jälkeen se voisi kyllä mennä melkein niin kuin tonne harjoittelee. Aha. Eli se pannukakku tulee käymään. Ehkä me voitaisiin nyt kutsua sekin sitten sisälle. Ota yhteiskuva. Hei! Mitä sä teet? Pakko ottaa kuva tästä. Noin. Nyt on kuva siitä. Ja jatketaas. Tämäpäs noloa. Tai jotain. Imartele. Pystyt sä tekemään sen kanssa. No, nosta malja. Ja sitten... ota annos. Ja sitten säkin voisit tulla tänne esittäytymään iloisesti. Aha. Meidän teinikin nostaa maljaa. No, mikäs siinä? Ja sä oot vissiin mustan kipeä. Tai jotain. Imartele. Täällä on hyvä juhlatunnelma näköjään. Ja voisitko sä nyt Veeti kohta niinku käydä tuolla ja sitten harjoittaa puheen pitämistä. Noin. Täällä on niinku meidän teinit on prinksujen kanssa täällä. Mikä on ehkä aavistuksen huolestuttavaa. Kait, en tiedä. Mutta ehkä ne on mehut rinksut, että ehkä siinä nyt ei mitään sen kummempaa ole. Ja voisitko sä niinku käydä reisitä syömistä? Noin. Rei nyt on vähän niinku jumii. Ei tiedä mistään mitään. Pysäytäs ja katsotaas. No.
Tää yksi toristeli tätä torvea täällä. Ja Elisa nyt siinä sitten kysytään päivästä ja mitäs muuta me voin antaa korjausvinkkejä ja näköjään voi ei. Olit sä kasvissyöjä? Voi ei, älä sano, että sä olit kasvissyöjä. Ei, kun niin kun sä olit nirso. Nirsoruokailija, niin hän olikin, joo. Nyt voit laittaa ton pois. Ja sä siellä harjoittelet sitä karismaa. Mutta sä voisit oikeastaan tulla nyt hetkeksi sieltä pois, koska sun siskos voi tulla sen korjaamaan. No niin. Riittäskö toi? Ja tutustu. No niin, sä nyt täällä niinku Elisan kanssa on sitten useampi. Hei, meppäs esittäytyy tänne Huntington, mikä onkaan kanssa. No, nouse ja mene. Ne vaan niinku kävelee kaikki vieraat vissiin sisään tai jotain. En tiedä. Näköjään. Joo, no. Mikäs siinä? Mä en tiedä, Rei ei varmaan hirveästi oikein inspaunut tosta, että kaikki vaan tulee sen kotiin. Mutta ei voi mitään, sellaista se Rei välillä vähän on. Ja mitä sä teet? Jotain. Joko nää on kuivat? On. No niin, sä voit ottaa ne pois. Ja Rei vois sitten harjoittele vaikka tosta saadaan sitten toi hoidettua. Ja voisiko se mennä nyt harjoittelemaan tuota? Hirveä harjoitusleiri tai jotain. No niin. Mitähän sitten seuraavaksi? Okei. Toi Isumi lähtee. Ei voi mitään, se lähti sinne. Sitten sä voisit paijaa tätä ja leiki ja paijaa ja ruoki. Noin. Hyvä juttu. Ja laitetaan vähän vauhtia tähän näin. Okei. Kirsti on väsynyt tai jotain. Meepäs nukkumaan paremmin. Ja sä voisit tutustua tuohon Elisaan vähän sen ja tanssia sen kanssa. Noin. Ja Veetillä on tukala olo, kun täällä on likasta, niin se voisi luututa sitten. Ja olisikohan täällä nyt mitään silleen ketään, kenen se voisi tutustua? Joy Patel. Ei, kaikki näyttää liian vanhoilta. Tai jotain. Peristä päivää. Jos te vaikka nyt te sitten kahdestaan jotenkin yrittäisitte inspata toisianne tai jotain. No niin, eiköhän toi Rei riitä. Sitten katso elokuva seuraamispänttöistä ja pelleilyä ja otetaan nyt nää kaikki. Vietetään tämmönen hauska TV-hetki. Ja mä oon varmaan vaihtanut noita tonttipiirteitä, musta tuntuu, tai sitten ne on ollut, ehkä en ole varma. Mutta en ole ihan varma. Ainakin tuntuu siltä, että satsi olla, että niitä on vaihdettu. No niin, yritetään tässä nyt saada asiat etenemään. Oi, siellä romantiikkafestaritkin. Miksi kaikki sattuu aina yhtä aikaa? Olisikin voi mennä pitkästä aikaa jonnekin festareille, mutta en mä nyt ehkä. Siis Veetillehän olisi voinut valita senkin, että se
käy koluun noin kaikki festarit ja muuta läpi, mutta en mä nyt ehkä kumminkaan sitten sillä halua tehdä sitä. Mä haluan tehdä sen ihan sen normaalin jutun. Ja sit se voisi laittaa pois. Ja pois. Miksi tossa oli muuten joku soittaa sulle? Joo, kiva. Ja siivoppas toi. Sitten. Mä en tiedä, pitäisikö mun hankkia näille joku lemmikki vai ei. Toisaalta tässä on nyt aika paljon näissäkin tekemistä. Ehkä mä voisin vaan hankkia sitten Veetille, että Veetistä voisi tulla vähän semmoinen, että se on enemmän sen lemmikkinsä kanssa ja sitten se niinku havahtuu aikuisena ja sitten se löytää sen rakkauden tai jotain. En tiedä. No niin. Taasko Veeti menee? No niin, Veeti meni sitten tanssimaan taas, mikä ei yllätä. Ja te nyt siellä sitten keskustelette kehussydämellisesti. Aha, no Elisa lähteekin. Ehkä ihan hyvä. Meepäs sä nyt luomaan sitten vaikka tätä lunta. Ja te voisitte leikkiä lumisotaa kahdestaan. Koska te voisitte nyt yrittää tehdä jotain järkevää ennen kuin on keskiyö. Noin, menkää vaan sinne leikkimään. Noin, hyvä. No niin. Ja sä nukut siellä. Sä voisit melkein käydä vessassa. Noin. Ja täällä näköjään vuotaa taas, joten korjaa. Tämä riitti tästä näin. Ja teepä sitten vaikka lumikamu. Jos sä niinku loit kaikki lumet. Et todellakaan. Täällä on kuule vaikka kuinka paljon tätä lunta sulle lapioitavaksi. Noin. Jep. Voisko niinku tulla keskiyö tai jotain nopeasti, että päästäs niinku tekee tai katsoa se keskiyön, mikä se nyt onkaan, ja joku soittaa sulle. Voi ei. En mä nyt en tule. Voi harmi. Mä olisin niin halunnut toisaalta niin kuin, mitä mä olin sanomassa? Mä olisin toisaalta niin halunnut, että mennä noin. Ja nyt me ollaan etääntymässä jo. Voi itku. Sävellä tunnari. Tää on toisaalta niin hirveän vaikeeta yrittää pysyä noissa niinku parasvaloissa, koska niin kun, tuntuu, että toi julkisuusjuttu on jotenkin silleen hirveän vaikeasti tehty tai jotain, en mä tiedä. Et niin kun, varsinkin jos sä asut jossain muussa niin tuntuu, että sitä on hirveän vaikea sitä julkisuutta tavallaan saada. Paitsi että tietysti tuolla pystyy sitä vähän sitten saamaan. Ja tietysti jos meillä olisi tietokone, niin jollain muullakin pitäisi varmaan hankkia näille tietokoneapua. Valitse jotain, mistä pidät. Hyvä. Sua väsyttää. No meepäs nukkumaan sitten vähäksi aikaa. Ja mitä sä teet? Sä teet sitä lumiukkoa, lumikamua. Mä olin jo unohtanut. Ruoki, leiki, paija. Voi, mummo lumiukko. Toi on kyllä niin söpö. Toi on oikeesti ihana. Ja sä meinaat mennä juttelemaan sun poikas kanssa. Sopii mulle. No niin, se tekee sen tunnarin siellä. Aha, tosta saa niinku puutarhanhoitoa, kun ton kanssa leikkii. Enpä oo koskaan niinku ajatellutkaan sitä. No, nyt vähän sitten selvisi tavallaan sekin. Noin. Olikohan täällä nyt muuta? Ei kai. Sitten, joko täällä kohta olisi niinku jotain mielenkiintoista. Mä voisin lopettaa sitten osan siihen, kun on se
keskiyön juhlalaskenta, tai siis se, mikä nyt onkaan. Koska tota... Noin. Hyvä. Päivitä vaan sitä. Noin. Ja pitikö sun, pystytkö sä tällä? Ei. Noin, päivitä. Ainakin se saa vähän sitä. Sitten käytä tuolla. No niin. Oi voi voi voi. Kaikkea sitä näkeekään julkisuuden eteen. Minkähän takia mä en muuten ole edes ostanut näille tietokonetta? Siinä on varmaan ollut joku hirveän hyvä syy olevinaan. Itse asiassa mä voisin tehdä nyt silleen niin, että mä ostan täältä tämmösen. Ja ostetaan toi vaikka. Sitten tuoli siihen. Tuolta. Ja ostetaan vaikka toi. Ja sitten vielä se elektroniikka. Ja täältäkö se on? Ei, oliko se apua? Täältä. Hyvä, kun mä en, niin kuin, mä en osaa. Ostetaan tämmönen oikein kunnon törsäyskone. Noin. Hyvä. Sitten Rei voitais täällä ehkä niinku luo someprofiili. Jos me saatais tällä vähän enemmän niinku sitä julkisuutta sitten nostettua. Noin. Hyvä. Ja sitten päivitän nyt se sometila sieltä vielä. Ja sit sä voisit mennä katselemaan tätä. Pikkuhiljaa sieltä ehkä niitä seuraajakin tulee jossain vaiheessa. Sit säkin voisit mennä katsoa tätä juhlapyhän ohjelmaa. Koska mun mielestä... Aha, kuka siellä soittaa? Ei me nyt mennä. Kiitoksia vain. Jokansa niinku kohta voisi alkaa se laskenta. Mä en muista, pitikö se erikseen jotenkin laittaa tosta sitten. Tuosta, joo. Ja sitten tosta. Tosta ja tosta. Noin. Katsokaapa sitä nytten. Varmaan tosi mielenkiintoista silleen olla tossa vaan. Apua! Noin. Hyvä, siellä ne katselee sitä ja kohta ne rääkyy tai jotain. Aha, Rei sai niinku hoidettua sen jo. Ei se mitään. Se on ehkä ihan hyvä, että se menee nukkuu, sillä on töitä. Töitä pian, niin se on ihan hyvä juttu, että se menee nukkumaankin ihan ajoissa. No niin. No niin, olkaa valmiita. Ja tadaa! Wohuu! Vuosi on vaihtunut. Yes, ja mä teen sillä tavalla, että mä rupean lopettelemaan tätä osaa tähän näin. Ei tapahtunut oikein hirveästi mitään. Eikä mitään, mutta kertokaa mulle kommenteissa, että mitä te pidätte tästä sarjasta. Ja onko ideoita jotain. Ja tosiaan niitä simejä saa laittaa mulle hashtag sersama. Niin sillä sitten löydän. Mut kiitos kun katsoit tän osan, ja jos tykkäsit, paina tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanava, jos et ole vielä tilannut. Se on moikka moi!